Moni takapihojen sudittelija ja pikkuratojen kingi miettii varmasti kilpailemista. Ainakin itsestäni kohtuu tuoreena kilpailijana kilpailutilanteet jännittää ja kynnys ensimmäisiin kisoihin lähtemiseen oli suuri. Tähän löytyy oiva lääke, nimittäin kerhokilpailut. Kerhokilpailut ovat loistava askel niin sanottuihin oikeisiin kilpailuihin. Ja paikan päällä huomaa myös, että meininki on hyvä ja kaverit jeesaa, jos vaan uskaltaa avata suunsa. Mitenkäs homma sitten oikein toimii? Siitä lähdemme ottamaan selvää Vantaan Tikkurilaan pääkaupunkiseudun RC-autoilijoiden sisäradalle perjantai-kerhokilpailuihin. Ennen kilpailuihin lähtöä on hyvä ilmoittautua etukäteen, vaikka esim. Tikkurilassa ilmoittautumismahdollisuus on myös paikan päällä. Palu ilmoittautuu. Tai ilmoittautunut jo, maksaa vaan. En mä tiedä. Ensikertalainen, joka tulee tämmöisiin kerhokisoihin, niin mitä pitäisi ottaa huomioon? Mun mielestä on enemmänkin se, että näiden konkareiden pitäisi ottaa huomioon niin ensikertalaiset ja totta kai ensikertalaisen pitäisi olla hyvä tietää vähän, että mikä on se ajoformaatti, mikä on ajotapa ja ketä vastinsajat kilpaa, tai itse asiassa vastaan alkuerissä vai muita vastaan, ja sitä mitä koko ajan tuodaan junnuille esille. Tänäänkin on kaveri ajamassa eka kertaa nelkkukorrilla ikinä täällä, ja täällä on Max Söderlund ajamassa samassa, ja Max on voittanut monta kertaa jo tämän meidän kapin, niin siinä on kyllä tasoero aika melkoinen, mutta eikö me tässä sovussa pärjätä. Pelkästään kilpailuissa ajamisen opettelu ei ole ainoa osa-alue, mitä kerhokilpailussa pääsee harjoittelemaan. Tapahtumassa pääsee myös tutustumaan muihin kuskeihin, näkemään käytännössä, mitä kilpaileminen on, miten alkuerät ja finaalikäytännöt toimii, ja minun mielestä lähes yhtä tärkeän taidon kuin ajamisen, nimittäin nostovuorossa olemisen. Nostovuorossa on tärkeää pitää silmät ja korvat auki ja toimia ripeästi, koska ainakaan itse en halua olla se, joka ratkaisee jonkun kilpailun huonolla toiminnalla nostovuorossa. Lisäksi tämmöiselle jännittäjälle kuin minä kerhokilpailut toimivat loistavana mentaalipuolen treeninä.